Nyt kun mä sain tuo auton maalattua sisältä, niin nyt pitäisi nämä muovit vielä maalata. Ihan samalla mattamustalla vaan. Milloin ennenkin. Niin. Tuommoista vaan. Tosiaan maalaan kaikki sisältä ja mitä muoveja tossa nyt on ja sitten se lattiamaton vielä ja mä tämänkin tästä samalla maalaan tuon kontin verhoilun. Niin. Semmoista nyt seuraavaksi sitten voikin alkaa kasaamaan, kun nuo saa tehtyä. Oi. Kohta on taas punto niinku uusi. No nyt sain nuo muovit tosta maalattua lopukkiin, niin nyt olisi vielä tämä lattiamatto. No, samalla lailla vaan. Oi, kyllä tulee hyvän näköinen. Tommonen se oli. Tommonen tulee. Joo, kyllä se tästä. Nyt olisi tämä taas kasassa. Joku 8 tuntia meni tässä, että sain nippuun. Tosiaan nyt on kaikki nuo muovit maalattuna mattamustalla ja sitten nämä lattiamatot on kanssa maalattuna. Näyttää ihan uusilta. Joo, ihan hyvää kyllä tuli, pakko myöntää. Katsotaan vielä vähän noita lattiamattoja vielä. Niin. Näistäkin tosiaan tuli ihan uuden näköistä. Ja nämä listakin tosiaan mä maalasin. Tämmöstä. On siinä taas hommaa, mutta kyllä se varmaan kannatti. No ainakin itse niin ihan tyytyväinen lopputulokseen. Katsotaan nyt täältäkin vielä vähän. Semmonen sitä nyt tuli.